Mä oon Paula Skog ja mä oon Fortumilla rakentamisen projektipäällikkönä. Mä vastaan näiden meidän datakeskusten hukkalämmön talteenottolaitosten rakentamisesta. Mulla on Kirkkonummella Kolabakkenin lämpöpumppulaitos työmaalla ja tässä meidän takana rakennetaan Fortumin uutta lämpöpumppulaitosta, millä otetaan talteen sitten Microsoftin tulevien datakeskusten hukkalämpö. Ja tuotetaan myös itsekin kaukolämpöä ilmavesilämpöpumpuilla ja sähkökattiloilla. Ja tää laitos tulee olemaan osana tämmöistä Clean Heat agendaa, missä pyritään tekemään kaukolämmöstä hiilineutraalia vuoteen 2029 mennessä. No, iForesight auttaa meitä seuraamaan reaaliajassa tätä työmaata työmaakameroiden avulla. Jos on jotain vaikka vaativia nostoja tai muuta, niin ei välttämättä tarvitse mennä ihan viereen katsomaan, vaan voi sitten seurata vähän kauempaa tämmöisiä vähän niin kuin tiukempia tilanteita. Täällä on hirveästi kiinnostusta tällä projektilla, niin ei tarvitse joka ikistä ryhmää tuoda tänne pyörimään, vaan voisit näyttää set koneelta, että no tältä se näyttää just nyt tällä hetkellä. Ja sitten drone-kuvausten perusteella pystytään vertailemaan suunnitelmia ja tekemään muutoksia suunnitelmiin, jos näyttää siltä, että tarve vaatii. Maastossa kuitenkin kaikki näyttää eriltä kuin suunnitelmissa. Ja pystytään hallitsemaan reklamaatioita ja dokumentoida asioita ja työturvallisuusasioihin pystytään puuttumaan ja valvomaan paremmin. Yksi kohde on Glasgowssa. Siellä on South Clyden tämmöinen jätteenpolttolaitostyömaa. Ja siellä se on käytössä ja sitten Espoossa Hepokorvessa on tämmöinen vastaava lämpöpumppulaitos, niin siellä on myös. Ollaan oltu iForesightiin oikein tyytyväisiä, että hyvin toimii palveluja ja auttavat aina kun kysytään ja sieltä saa neuvoja ja ohjeita aina tarvittaessa. Kyllä suosittelen.